Susi ja 7 pientä kiliä. Luetaanko sellainen? Joo. Joo. Mikäs tää kili on? Kuka se osaa sanoa? Mikä on kili? Kili. Kili. Mikä on kili? Kilikella. Niin, sellainen pieni, onko se nyt lammas tai mikä se on? Joo. Selvä, mutta näitä kilikellokin on, joo. Nyt tää alkaa. Minä aloitan nyt lukemaan. Olipa kerran vuohiäiti, jolla oli 7 pikkukiliä. Se rakasti niitä niin kuin äidit pienokaisia rakastavat. Eräänä päivänä, kun vuohiäiti aikoi mennä metsään etsimään ruokaa, se keräsi kaikki 7 pientä vuohta ympärille ja sanoi: rakkaat lapset, minä lähden metsään. Varokaa sillä aikaa sutta, älkääkä avatko ovea. Jos susi pääsee sisään, se syö teidät kaikki suihinsa. Susi saattaa ovelasti muuntautua joksikin toiseksi, mutta tunnette kyllä sen karkeasta äänestä ja mustasta käpälästä. Kilit vastasivat: rakas äiti, kyllä me pidämme varamme, mene sinä vain kaikessa rauhassa. Vuohiäiti lähti metsään hyvillä mielin.